Kello yksi yli, lähdetään taas liikenteeseen, niin tällä viikolla PowerPayin tuommoinen uudehko ominaisuus nimeltään, en tiedä mikä se on suomeksi, mutta Feature Table on niin kuin englanninkielinen nimi asialle. Se itse ominaisuus ei ehkä, se on enemmän ehkä demomainen ominaisuus, tai varmaan sille löytyy yrityksessä käyttötarkoituksia, mutta enemmän ehkä katsoo sitä, että miten Microsoft positioi näitä tuotteita ja miten ne näkee niin kuin PowerPayin itse asiassa semmoisena väylänä, mitä kautta erilaisia uusia toiminnallisuuksia tuodaan yrityksiin. Eli että se ei ole pelkästään visualisointi ja mallinnustekniikka, vaan itse asiassa niin kuin PowerPay tulevaisuudessa niin on semmoinen kanava kaiken datan bisnesmäiseen käsittelyyn. Tämä on mielestäni ihan niin kuin malliesimerkki asiasta. Siitä on, tuosta Feature Tableista on blogikirja, doksikirjoitus, eli se on ihan dokumentoitu ominaisuus, mutta jostain syystä siitä ei ole tullut vielä niin kuin PowerPay-blogiin semmoista announcementtia, mutta todennäköisesti kun ehkä kesäkuun PowerPay desktopin myötä tulee tai vähintäänkin jossain vaiheessa kesällä, mutta ominaisuus on käytettävissä ja se on dokumentoitu. Mistä siinä on kyse? Niin uusimmassa PowerPay desktopissa, jos tekee mallia, niin täältä kun ottaa vaikka DIM customer taulun, niin tänne on tullut tämmöinen uusi valinta kuin is feature table yes no, ja sitten kun laittaa yes, niin se kysyy, että anna tälle joku kuvaus ja sitten valitse, mikä on tavallaan se kuva, niin kuin, ei primary key, vaan niin kuin labeli tälle riville, eli käytännössä varmaan full name olisi tässä tapauksessa, en tiedä onko mulla tässä, ei varmaan ehkä full namea kenttänä, niin olisi tässä tapauksessa hyvä labeli, joka kuvaa sitä riviä, ja sitten mikä on se varsinainen key-kolumni siinä takana, eli millä näitä arvoja sais hakea, joka nyt tässä tapauksessa olisi tietenkin customer key. Eli jos sulla on dataa, joka on tämmöistä referenssitietoa, mä en ehkä masterdataa nyt uskalla sitä termiä käyttää, kun siihen liittyy muuta, mutta tämmöistä referenssitietoa yrityksessä, jota voitaisiin tarvita niin kuin monessa eri paikassa, niin tämä on tapa, jolla me voidaan tyypittää jokin sinun mallisi taulu tämmöiseksi referenssitiedon lähteeksi. Ja sinänsä niin kuin prosessimielessä tässä on mielestäni järkeä, koska kyllähän se datan pitää oikein olla, kun me tehdään sitä PowerPay-mallia, tehdään sitä raportteja ja yleensä dimensiot, mitä me käytetään, niin miksi niitä ei voisi käyttää referenssitietona muualla. Niin tästä voi tavallaan tyypittää sen tiedon. Sen jälkeen, niin kun mä olisin tuon tyypittänyt ja julkaisen sen työtilaan, niin se tekee tämän taulun nimellä, eli nyt tässä tapauksessa tekisi Team Customer nimellä, niin meille semmoisen niin kuin referenssipisteen, johon me voidaan muissa tuotteissa viitata ja käydä hakemassa uutta dataa sieltä. Ja ensimmäinen tuote, joka tätä tukee, niin on Excel. Ja Excelissä, jos sulla on täältä ottaa accountin, niin ne jotain päivityksiäkin tulossa, mutta tämä silti toimii, niin jos sulla on tämä preview-kanava käytössä, niin eli onko se nyt kuukausittainen päivityssykli vai millä sitä niin kuin eri jakeluissa kuvataan, mutta joka tapauksessa se tästä on niin kuin se puolivuosittainen, kvartaalittainen ja kuukausittainen päivityssykli, niin tarvitaan tavallaan se kuukausisyklinen Excel, niin silloin sinulla todennäköisesti on tämä ominaisuus käytössä. Ja mitä se tekee, niin kun tuon on julkaissut tuon niin PowerPay-mallin nyt sinne PowerPay.comiin, niin sen jälkeen täällä data-välilehdellä, niin tähän joukkoon, jossa on erilaisia datatyyppejä, niin tänne tulee nämä organisaation datatyypit, ja nyt minä olen julkaissut tämän DIM-produktin tänne näin, niin se tähän listaan tulee, ja tuossa on se lähde, että mistä se olisi
mistä se tuota dataa lataisi. Ja miten se toimii, niin jos me otetaan täältä, antaas tuohon vaikka tuote ja sitten lisätään tuonne käyvän kurkkaamassa jotain rivejä, mitä täällä olisi. Täällä on vaikka, tuossa on Classic West. Otetaan tuo siihen kaveriksi. Tälleen. Tehdään tästä taulukko. Oh, kyllä, mulla on headerit. Yes. Niin nyt, kun me täältä tyypitetään tämä team productiksi, toi kohta, niin se konvertoi tämän tuommoiseksi linkitetyksi datatyypiksi. Ja sen jälkeen se käy katsomassa siitä linkistä, että mikähän tähän niin kuin viittaisi, eli nyt sen labelin perusteella, mikä me siinä mallissa oltiin laitettu labeliksi, sen perusteella se käy katsomassa, että mitkä näistä mahdollisesti kävisi. Ja jos me katsotaan täältä Power BI-taulusta, niin missä se nyt oli tuolla, se Classic West on maalattuna tuossa about puolessa välissä tuota näyttöön, niin siellä oli nimenomaan S, M ja L oli noi oikeat tuotenimet, niin nyt se hakee mulle, että hei, sä oot vähän väärin kirjoittanut tätä, että niin mikä näistä olisi se oikea kirjoitusmuoto tälle tuotteelle, ja sitten voidaan valita tästä katsoa, että mitäs attribuutteja tähän niin objektiin liittyy. Yes, tämä vaikuttaa hyvältä, eli tämä on se meidän komponentti, ja valitaan select, niin se käy päivittää sen nimen oikeiksi, ja sitten sen jälkeen antaa mulle mahdollisuuden täältä lisätä uusia attribuutteja siihen, eli mä pystyn tavallaan tällä linkityllä tietotyypillä niin sitten viittaamaan niin kuin kaikkiin näihin, olisiko täällä list price tuossa noin ja muuta, niin tavallaan Excelissä viittaamaan siihen niihin muihin attribuutteihin, mitä tuohon liittyy. Ja nyt mä tein tämän taulukolla, mutta ihan samalla lailla se toimisi niin kuin vaan sijoittelemalla Excelissä minne vaan, kunhan vaan osaa viitata tavallaan siihen tuon objektin johonkin propertyyn, niin kuin tässä tapauksessa list price esimerkiksi. Mutta tällä tavalla tavallaan siihen referenssitietoon, mitä meillä yrityksessä on, niin ei tarvitse niin kuin miettiä, että mistä tietokannasta se tulisi tai missä se tällä hetkellä on, vaan ne kaikki Excelin käyttäjät, mitkä on, pystyisi tästä listasta katsoa, että hei, meillä on tämmöistä referenssitietoa, klikkaanpa tuosta, ja niin ne käytän sitä sitten tässä omassa Excelissäni hyödyksi. Tämä on tulossa muihinkin Office-tuotteisiin, ja tuo rajapinta on avoin, niin tietyllä tavalla se mahdollistaa myös kolmannen osapuolen niin kuin linkittymisen tähän samaan rakenteeseen. Ja tietyllä tavalla, kun sitä hetken miettii, niin ehkä enemmän kertoo juuri siitä, miten Microsoft ehkä positioi Power BI:tä jatkossa. Että sinänsä niin kuin, että Excelissä saa haettua taulukkoa uusia sarakkeita, niin ei välttämättä on niin kuin hurjaa määrää käyttötapauksia, mutta jos Power BI on kasvaamassa tämmöiseksi tuotteeksi, joka niin kuin liiketoimintatiedon jakelussa, ihan sama minkä tyyppistä jakelua, niin olisi tavallaan se ajuri. Et en tiedä, onko Power BI sitten kohta jo huono nimi, että se BI pitää vaihtaa sitä joksikin muuksi, mutta joka tapauksessa niin kuin selkeästi laajenee ne käyttötapaukset vaan niistä raporteista ja niin kuin datan mallintamisesta kaikkiin muihin käyttötapauksiin. Ja tämmöinen siis tuli tuossa muutama viikko sitten, mutta jotenkin hassusti ei löytänyt tietään niihin julkistuksiin, mutta koska toi on dokumentoitu, niin kyllä ihan yleistä tavaraa, josta uskaltaa puhua. Hyvä.